Mä haluan olla näissä punaisissa valoissa ikuisesti. Noni! Tässä on mun kaveri Pete. Hän on tukholmalainen, paikallinen ihminen, joka nyt opastaa mua siihen, että millainen viisukaupunki Tukholma on. Mitä tää on? Nää liikennevalot on mun suosikki. Ja nyt me mennään Euro Villageen. Mikä se on? Se on semmonen Kungsträdgården, semmonen kokoontumispaikka euroviisukansalle. Nyt vaihtuu! Ootko sä ollut siellä joka ilta? Kaksi. Hei, tässä on mennyt ehkä kaksi iltaa. Niin. Eli sä oot siellä koko viikon. Tänään pitää mennä. Joo. Ja huomenna. Ja oot sä ollut myös Euroklubilla joka päivä? Yhden kerran. Eikö kaksi? Tänään niin. Oli toinen kerran. Ja mitä me ei ole vielä nähty? Bosnia-Herzegovina on tuolla! Mennään äkkiä katsomaan! NK:n ikkuna pitää vielä nähdä. Joo. Miksi? NK on tehnyt kaikista Ruotsin kuudesta euroviisuvoittajasta oman ikkunan, näyteikkunan. Menkää vaan! Ja ekan tässä on appa-ikkuna, Pete johdattaa mua. Mikä on seuraava? Herreys. Wow, tuossa on tämä tanssimuovi. Aika jees. Sitten Karola. Tuulikoneet. Tuulikone pääsi irti. Aika hieno. Ai tuolta se on näyttänyt. Charlotte Perelli! Mikä toi on? Loreenin fleda on hieno. Wow. Mons on laitettu laatikkoon. Mitä tapahtuu, jos Frans voittaa tänä vuonna? Tässä ei riitä ikkunoita. Täytyy... Parasta tässä hommassa on se, että ystäväni Pete, joka on tukholmalainen, asuu Monsin naapurissa. Kerro mulle jotain Monsista. Millainen naapuri hän on? Kun se menee siellä koiran kanssa. Millaiset sortsit sillä on, kun se menee koiran kanssa? Tiukat. Me tiedetään nyt kaikki oleellinen viisu Tukholmasta. Hei, vielä! Eli onko se kuin Heroes vihreällä ja Euphoria punaisella? Olisiko niin? Ihmiset ei mitenkään tuijota meitä. Jengi ei mitenkään sillä ole, että mitä voi tekee.